Moikka, mä oon Vidia Randas. Olen alkuperäisin Helsingistä, mutta mä muutin Lahteen tekemään tietotekniikkaa LUT-yliopistossa. Luonteeltani olen tosi oma-aloitteinen sekä sosiaalinen. Pikaravintola-alalta olen kehittänyt erinomaiset vuorovaikutustaidot. Vaikka kuinka paljon sössin alla olen, osaan puhua tai kommunikoida toisille tehokkaasti sekä kiltisti aina. Koska olen tehnyt kaikki mun kouluni enkuksi, olen myös täysin kaksinkielinen. I am fully bilingual and I can read, write and speak in Finnish and English perfectly. Olen todella yksityiskohtauksiin suuntautunut. Kun olen koodannut sivustoja melkein 3 vuotta, mun on pitänyt katsoa, että jokainen kirjain ja jokainen välimerkki on täydellisesti laitettu ja oikein. Niin siitä mä oon oppinut näkee nämä yksityiskohtauksia todella hyvin. Olen luonut 3 eri sivustoja, missä olen hallitsenut kaikki 3 sivusta vastaavia koodauskieliä, mitkä näkyy täällä. Mun GitHubissa sä löydät esimerkkejä näistä sivustoista ja paljon muuta, mitä olen laittanut linkkinä mun hakemuksessa. Näiden syiden takia teidän pitäisi valita mut teidän tiimille. Olen itse varmainen siitä, että mä teen ison vaikutuksen. Kiitos ja toivottavasti nähdään työhaastattelussa.